Moi! Tänä päivänä tasan 3 vuotta sitten liityin YouTubeen. Aloin tekemään YouTube-videoita. Ja ensimmäinen videohan oli näköjään juustotesti. Nämä alkupäivän videot oli tämmösiä. Ehkä enemmän matkittiin jotain viherahua tai en mä nyt tiedä oikein se se oli vähän semmoista oman itsen etsimistä, mutta siitä se vähitellen alkoi kehittymään. Hyvin paljon tämmöisiä ateriavideoita mulla näytti olevan. Tuossa olin tuolla työharjoittelussa 2 vuotta sitten, tai 1,5 vuotta sitten, kun se on. Ei kun mitään, 2,5 vuotta sitten mä olin työharjoittelussa. Joo. No, siltikin tein edelleen niitä makuutesteja. Mut sitten tuossa intti-aikana alkoi muuttumaan vähän nämä videoiden laadut jotenkin kypsemmiksi. Mielipidevideoita jonkun verran. Sitten muutto tuossa tuohon Joensuun kämppään. Tuossa oli vielä näitä ruoanlaittovideoita jonkun verran. Sitten tuossa tuli toi naamarin näkyminen ensimmäistä kertaa noin vuosi sitten. Tämähän sai oikein positiivisen vastaanoton näemmä. Aihekin oli positiivinen. Siinä vähän niin kuin käännettiin uusi sivu elämässä. Sitten tuli näitä tosiaan naamarivideoita jonkun verran. Eikä niinkään paljon tullutkaan enää sitten noita muita muunlaisia videoita. Tuossa vaiheessa kerroin vähän, oliko toi nyt eka video, jossa mä puhuin, että Kanada olisi mahdollista toteuttaa. Sitten tuli vielä tossa tehdään pannukakkuja, se oli ihan pakollinen ruoanlaittovideo. Jotain tuommoista mielipidejuttua, syvällisempää juttua ja sitten tämmöistä perus-vlogailua, eli roadtrippi materiaalia. Nyt ollaan tuossa menossa kävelyllä pitkästä aikaa. Montako videoa mulla tällä hetkellä on? Saanko mä ne jotenkin? Hetkinen. Mä en oo ihan... No ihan paras. Paras tässä 241 videota. Joo. Se meni ihan silleen sopivasti, kun tilaajakin on 242. Tokihan katsojia mulla ei nyt sinänsä niin hirvittävästi ole, mutta ihan mukavasti kuitenkin. Vai asa tasapiana nämä videot. Varsinkin nämä Kanadan videot on ollut ihan kohtuullisen suosittuja. Ja näköjään nämä aikaisemmatkin. Joo. Mut niin, semmonen katsaus oli. Huomenna pitäisi tulla jonkinnäköistä ruokavideoa, jos hyvin käy. Tai ylihuomenna, mitenkä se nyt meneekään. Aikaeron takia. Tuo on muuten kaunis ilma taas.
täällä monesti on. Meillähän on siis, meillä ei ole punalappusia, meillä on, mikä väri tuo nyt onkaan. Ja, ei se turkoosi ole. En tiedä, mutta joka tapauksessa tää on ihan grain feed. Tai grain fed. Kalkkunaa turkey. Tässä on Uncle Ben's setit. Aika hyvältä tuoksuu. Tossa ei ole mitään, tässä ei ole vielä mitään mausteita, niin tehdään jotain maustetta. Perkele, nythän mähän täällä rikon kaikki vaikka. No onkin kananmuna, meinasin rikkoa tossa. Varmaankin tortillaan kanssa, tai tortillaan päällä vedän nää setit. En varmaan ihan kokonaan tota. Huomenna tulee sitten ehkä, tai ylihuomenna jokin näköinen ruokavaliovideo. Mitenkä mulla on ruokavalio muuttunut. Elikkäs hyvää, hyvää syntymäpäivää itselleni. Ainakin hyvin pian, ihan oikeastikin. Hyvää syntymäpäivää ja niin, 3 vuotta takana ja nyt mennään vahvemmin kuin koskaan, totta kai. Sä oot mahtava, nähdään taas joskus. Moi!